Saako heille antaa rahaa? Voiko? Jos haluaa, niin ilman muuta. Samaa mieltä. No, sorry, coins. Yeah. He's a politician. Yes. Yeah. Big politician. Left Alliance. Yes. Yes. Okei, kaikkea hyvää. Teille sitten, mä jätän teidät nyt rauhaan. Mutta... Anteeksi? Oli vähän huonoa mainosta, kun oli pikkurahaa. Mutta onneksi avustajalla oli. Se on nykyään kun käyttää vaan kortteja, niin se on niin harvoin ollut sitä.